Morjesta sinne toisellekin puolelle. Ja tänään ollaan taas heimonuotiolla. Ja tälleen vähän ehkä poikkeuksellinen jakso, että ei olla yksin höpöttelemässä, että nappasin kaveriksi mukaan Eetun tosta meidän toimistolta, niin painahan Eetun napakat esittelyt vielä itsestäskin sisään. No morjesta vaan kaikille ja oikein huippua päästä näihin heimonuotiolla blogeihin mukaan kanssa, koska näitä on ollut aina ilo seurata ja Janilla on aina hyvää painavaa asiaa niissä, niin se on aina mukavaa. Ja sitten hieno juttu justiin, että pääsee sitten itsekin höpisemään. Mä toimin heimossa asiakkuuspäällikkönä ja oikeastaan isommat hommat mun roolissa on. No totta kai asiakkuuspäällikön nimen mukaan pitää huoli meidän asiakkaista, pitää huoli yhteydestä heihin ja siitä, että heidän on hyvä ja mukava olla meidän asiakkaana ja yhteistyökumppanina. Ja sitten tietysti myynti. Myynti on sitten semmoinen, mitä meikäläinen aika paljon tekee. Mä oon nyt kevään oikeastaan aika paljon keskittynyt siihen myynnin tekemiseen. Et se on ollut ehkä semmoinen isoin teema nyt. Et nyt ehkä kun hommat on saatu rullaamaan, niin nyt täytyisi sitten vähän ruveta niinku oikeasti muodostaa sit sitä meikäläisen asiakkuuspäällikön roolin merkitystä meidän yritykselle ja sitä, että millaisia asioita siihen sitten liittyy. Kyllä, kyllä. No, tässä jaksossa vähän, että mistä puhutaan, niin tuossa aika hyvin avasit sitä sun roolias. Tietysti tiimissä etenkin se korostuu, että on selkeät roolitukset, että jokainen vähän niin kuin tietää, että mikä se oma pelipaikka on, jotta sitten päästään niihin yhteisiin tavoitteisiin, niin jos puhua vähän syvemmin sitä niin kuin tiimin merkityksestä, niin mitä sä oot niin kuin Eetu niin kuin mieltä, jos niin kuin ajattelee suakin, niin sä aina vähän puhut sitä, että kenenkään ei pitäisi niin kuin yksin niin kuin tehdä, niin mikä sun mielestä on se tiimin niin kuin merkitys? Joo, mä itse asiassa mietiskelin sitä tuossa aika paljonkin ja mä päädyin siihen lopputulokseen itsekin, että mä oon niin kuin oikeasti sitä mieltä, että oli se sitten yrittäjyyttä tai mitä tahansa, niin oikeastaan mitään, niin kenenkään ei tarvitsisi niin kuin joutua yksin tekemään. Että se kuitenkin, sillä on niin iso merkitys sille niin kuin yksilön jaksamiselle sillä, että sulla on niin kuin joku siinä kaverina, oli se sitten yhtiökumppani tai ihan kuka tahansa, joka sua on jeesaamassa siinä, mitä sä ikinä teetkään. Koska hyvin usein, jos sä oot yksin jossain asiassa ja sitten, sitten sulla on vaikka huono päivä tai sä vaikka sairastut tai ihan mitä tahansa, mikä niinku vaikuttaa siihen sun suoritus siihen sun niinku tehokkuuteen ja siihen ylipäätään sun hyvään oloon ja näin, niin sitten se homma seisahtuu aika helposti, jos sä oot yksin. Tai sitten sun pitää väkisin saada siitä niin kuin joko se hyvä fiilis, tai sitten sä joudut mahdollisesti pahimmassa tapauksessa olemaan vaikka sairaana töissä tai sairaana tekemässä sitä, mitä sä teet. Se on kiinni vaan sitä sun omasta panoksesta käytännössä. Kyllä, ja sitten se siinä on pidemmän päälle se on nähty niin monesti, että se polttaa sen ihmisen loppu. Että ei se niin kuin, se ihmistä ei ole tarkoitettu toimia yksin tämmöisissä asioissa tai niin kuin kokeen sellaista kuormitusta. Niin sitten se, ja sitten sen lisäksi tietysti, jos mietitään, että mikä ikinä se juttu siinä onkaan niin kuin liikenteessä, niin sitten taas kun se seisahtuu, niin eihän sekään ole hyvä juttu. Meilläkin on huomannut tässä niin kuin kevään aikana sen, että kun ollaan lähdetty starttaan asioita ja se on aiheuttanut erilaisia fiiliksiä ja erilaisia tilanteita eri ihmisille, niin sitten se, että kun ollaan yhdessä siinä ja voidaan niin kuin puhua niistä jutuista, niin silloin se, niin kuin, se homma kuitenkin rullaa koko ajan eteenpäin, vaikka esimerkiksi jollain on semmoinen päivä, että tänään ei ole ihan satane, koska ei tarvi olla. Ne ajat on vähän jo ohi, että niin kun, totta kai työtä pitää tehdä ja pitää olla niin kun koko ajan niin kun hereillä uusille asioille, mutta se, että niin kun ei nukuta ja painetaan yötä myöten hommia, niin ne on mun mielestä jo ohi semmoiset jutut, että mieluummin hankkii sen tiimin siihen ympärille, jonka kanssa pystyy tekemään sillä yhteisellä panoksella sen saman asian, kuormittamatta yksilöä niin paljon. Joo, se on ihan totta, että ehkä se on vähän vanhan liiton meininki ja just semmoinen niin kun yltiöpäinen työnteko ja se, että arvostetaan sitä, että sä teet ympäri pyöreitä päivää ja 28 tuntia vuorokaudessa. Juu, just se, että ehkä tässä just se, etenkin jos miettii tälleen, niin kun yhdessä tehdään hommia niin kun tiiminä kohti niitä yhteisiä tavoitteita, niin pystyy just se toki sen niin kun kautta, että on selkeää, että kuka tekee ja mitä tekee, niin sitten se, että pystyy työskentelemään silleen niin kun fiksusti. Eikö se ole joku semmoinen sanontakin, tiedätkö, että miten se oikein lontooksi menee hienosti, että work smart, not hard. Vähän niin kuin tämmöinen niin. Että justiinsa, niin, kyllä. Vähän fiksusti niitä hommia. Joo, ja sitten siihen liittyy se suomenkielinen, vähän jo ehkä kulunutkin termi siitä, että se tiimi on niin kuin enemmän kuin se osiensa summa. Että se sillä pääsee, ja sitten kun sä lähdet rakentamaan sitä sun juttua niin kuin yhdessä niiden tyyppien kanssa, niin silloin
siinä on myös edellytykset sille, että sä pääset niinku pidemmälle ja sä pääset niinku niin sanotusti isommin eteenpäin. Et sitten jos sä lähdet yksinään vetämään jotain ja sitten kun sä huomaat, että sun omat rohkeet ei enää riitä, niin jos sä siinä kohtaa lähdet niinku hirveästi etsimään ja sulla on jo niin vaikka pinttynyt se oma juttu ja sä et ole välttämättä edes vastaanottolainen niinku ulkopuoliseen sen takia ihan vaan, että kun sä oot inhimillisesti ollut kuitenkin niin sisässä siinä omassa jutussa. Et se on niinku, se on ehkä semmoinen. Ja sitten tietysti, mikä meillä korostuu aika paljon meidän tiimissä, koska mehän ollaan kuitenkin, vaikka firma on tässä vaiheessa vielä nuori niin kuin virallisesti, niin mehän ollaan tehty hommia jo tässä niin kuin useamman vuoden ajan. Niin jotenkin siinä korostuu taas se tärkeys, että kun sulla on tiimi, niin kyllä sun täytyy tuntea ne sun tiimiläiset sillä tavalla, että sä osaat hyödyntää ensinnäkin niiden sun tiimiläisten vahvuuksia, että sä pystyt täydentämään sun tiimiläisten heikkouksia, ja sitten se tietysti, että sä tiedät, miten joitain asioita käsitellään tietyn tiimiläisen kanssa. Kyllä. Ihan totta. Mm. No mitä sä Eetu niin kun näkisit tässä, jos ajatellaan, että kuitenkin ennen tätä meidän firmankin perustamista, niin Pro Akatemialla jumpattiin vähän reilu parin vuoden aikana aika paljon sitä niin kun tiimityöskentelyä, niin ja sitä ennenkin, jos miettii, sä oot ollut urheilua, oot jalkapalloa pelannut, niin mikä on kuitenkin tässä ollut, niin kun sanotaanko nyt vaikka tässä heimoaikana, semmoinen ehkä pysäyttävin semmoinen niin kuin tiimikokemus, minkä sä oot tehnyt. Jos vaikka löytyy just joku semmoinen vähän ehkä ikävämpi, huonompikin kokemus, josta on niin kuin opittu, ja sitten toki just joku tämmöinen niin kuin vastapainoksi niin kuin hyvä huippukokemus. Kyllä. Varmaan ehkä semmoiset, mä oon monesti siitä itse asiassa puhunutkin, miten se on ehkä tärkeetä, niin se, että sä välillä meet sen sun tiimin kanssa pois siitä arkiympäristöstä. Eli meillä oli Pro Akatemialla oli tapana pari kertaa vuodessa pitää niinku mökkipajoja. Eli käytännössä pidettiin niinku workshopit mökillä, mutta pointtina siinä on se, että se ympäristö muuttuu siitä niinku arkiympäristöstä. Ja mun mielestä ne oli esimerkiksi meidän Pro Akatemia tiimille niinku isoimpia semmosia niinku ikään kuin edistyksen semmoisia hetkiä. Tai siis silloin yleensä tapahtui tosi paljon asioita. Niin. Ja sitten kun me ollaan esimerkiksi viety sitä meidän niin kuin heimon toimintatapoihin, niin ihan sama juttu, että kun me ollaan käyty meidän mökkipajoja viettämässä tai menty niin kuin vähän vaihdettu sitä ympäristöä, niin silloin on mun mielestä niin kuin tapahtunut eniten asioita ja se on niin kuin nimenomaan ehkä just nimenomaan tiimiyttänyt kaikista eniten. Ja nythän meillä on tässä tänä keväänäkin vielä luvassa mökkeilyä porukalla, niin ehkä semmoinen, että jos haluaa kokeilla, jos siihen on niin kuin millään tavalla, että se on mahdollista, niin sitä suosittelisin kyllä kokeilemaan, että mikä ikinä se työskentelytiimi on, missä sä niin kuin teet töitä. Vaihtaa sitä ympäristöä. Vähän niin kuin tässäkin ollaan nuotio niin, äänessä ja se, että nämä jutut niin kuin tiimiyttää ihan valtavasti ja vie niin kuin aina eteenpäin. Niin. Ja sitten pääsee vähän, ehkä tuo myöskin vähän semmoista niin kuin raikkautta sit siihen, että ei vaan paina siellä toimistolla aamusta iltaan. Niinpä, sitä just. Ja sitten jos miettii ehkä jotain semmoisia kokemuksia, mistä on niin kuin ehkä opittu. Niin kyllä ne on yleensä ne, kun tiimiläisen kanssa menee sukset ristiin. Ja ne on mun mielestä parhaimpia juttuja, koska silloin sä opit lisää siitä ihmisestä, niin sen jälkeen kun se pöly on laskeutunut ja pystytään niinku, porukalla laskeen aseet hetkeksi, niin silloin sä niinku opit taas siitä ihmisestä enemmän ja siitä, että miten sen ihmisen kanssa ollaan. Ja kuitenkin, jos on joku konfliktitilanne, niin ei siinäkään ole pointtina välttämättä se, että päästään johonkin yhteiseen ymmärrykseen jostain asiasta, vaan se lähinnä, että molemmat kuitenkin saa sen oman mielipiteensä esille ja se tuntuu niin kuin ymmärretyltä. Niin, tossa just tietysti se, että se on vähän niin kuin parisuhteessakin, niin kyllä siellä aina välillä vähän räiskyy ja se on tiimityötä justiinsa, kun niinkin luotetaan toinen toisiimme ja välillä justiinsa saattaa vähän nokat kolista yhteen, mutta sitten se, että asioista pystytään puhumaan ja keskustelemaan ja asiat selvitetään ja mennään eteenpäin, niin se on kyllä älyttömän tärkeää, että se on tossa meilläkin kyllä huomannut. Mutta se on tosiaan tiimityö, semmoinen aihe, että sitä voisi höpistä kyllä vaikka koko päivän. Se on meille semmoinen niin oma intohimon teema. Mutta ehkä niin kuin tässä kohtaa justiinsa varmaan, mitä nyt me ollaan jo todettukin, niin se, että niin kuin, mitä aikaisemminkin on tykätty vähän ehkä viljellä semmoista slogania, kun että yksin pääsee nopeasti, mutta yhdessä pitkälle, niin me luotetaan ja uskotaan siihen, että kyllä me tässä yhdessä asioita saadaan aikaiseksi ja mennään yhdessä eteenpäin. Niin näillä puheilla, näihin tunnelmiin, me jäädään tähän Eetun kanssa vielä nuotion ääreen lämmittelemään ja kupposet kahvia juomaan, niin ei muuta kuin kiitoksia, että katsoit ja palataan asiaan. Kiitoksia.